Huomenta kaikille. Mun teemanani tänään on mitä uutta haittojen hallintaan, ja koska nyt sitten olen tässä tämän ikään kuin isäntä- tai emäntäorganisaation puolesta, niin pitäydyn tässä omassa puheenvuorossani kertomaan niitä asioita, mihin THL on kiinnittänyt huomiota. Me julkaistiin pari vuotta sitten sellainen katsaus, jossa koottiin yhteen parin aiemman vuoden tekemisiä, ja nyt se on päivitetty, eli tuolta pöydältä on saatavissa rahapelihaitat haltuun, katsaus THL:n toimintaa rahapelihaittojen vähentämiseksi 2016-2017, eli yksityiskohtia löytyy sitten sieltä. Ihan ensimmäiseksi mehän toimitaan arpajaislain 52 pykälän mukaan, toimeksianto tulee STM:ltä, mulla oli ilo vilkaista Mari Pajulan dioja tuossa ennakkoon, ja koska hän kertoo, mikä tässä taustalla on, niin en mene siihen nyt. Meillä on tällä hetkellä sopimus sosiaali- ja terveysministeriön kanssa vuoden 2019 loppuun, ja se on nyt jo tällä hetkellä kolmas laatuaan. Reilu 10 vuotta ollaan tehty tätä työtä, joka tarkoittaa sitä, että yhdessä muiden toimijoiden kanssa vahvistamme tietopohjaa, tehdään seurantatyötä, tutkimustyötä, asiantuntijatyötä. Tutkimustyössä meillä on yhteistyökumppaneina alkoholitutkimussäätiö ja Helsingin yliopisto, jossa tavallaan kaikilta meiltä yhteensä niin katetaan jo aika suuri osa tätä rahapelitutkimuksen kenttää. Sen lisäksi osaamisen vahvistaminen on koko lailla tai tavallaan niin kuin tätä toiminnan ydintä, koska jos me tuotetaan paljon tietoa, mutta sitä ei saateta kentälle, niin sen voi katsoa jääneen puolitiehen. Tuotamme paljon aineistoja, niistä on tuolla esimerkkejä, ja sen lisäksi meillä on vuodesta 2009 tehty yhdessä asiantuntijajärjestöjen kanssa verkkokursseja, ja nyttemmin myös menetelmäkoulutusta ammattilaisille. Jos oikein muistan, 1300 lähinnä sosiaali- ja terveydenalan ammattilaista on saanut tätä koulutusta nyt vuosien varrella. Kehittämistyössä kohteena ovat eri menetelmät ja sitten myös palvelujärjestelmän kehittäminen. Eli rahapelaamiseen, rahapeli-ilmiöön pohjautuen tutkimukset, tiedon tuottaminen, kehittämistyö ja nämä kaikki sitten se ikään kuin ovat vuorovaikutuksessa sitten rahapelipolitiikan kanssa, jolla on suuri merkitys siihen, että mitä meidän rahapelihaitoille tapahtuu nyt ja tulevaisuudessa. Tästä THL:n tietopohjatoiminnasta tai tuotannosta ensin pari esimerkkiä. Toinen koskee kulutusta ja toinen tehokkaimpia sääntelyyn kohdistuvia keinoja. Nyt on aika paljon ollut julkisuudessakin keskustelua siitä ja uutisointia siitä, kuinka rahapelikulutus kasautuu haavoittuville ryhmille. Veikkaus Oy:n vuosiraportti julkistettiin vastikään 2017. Rahapelituotto tuolta vuodelta oli liki 1,8 miljardia. 5,2% pelaajista pelaa 50% tästä rahapeleihin käytetystä rahasta. Tämä koskee vuotta 2015, jonka väestökyselyn pohjalta nämä tiedot on kerätty. 53% tulee useita kertoja viikossa pelanneilta, ongelmapelaajilta 23%. Eläkeläiset, työttömät tai lomautetut pelasivat tästä rahasta liki kolmanneksen. No, voi tietysti ajatella, että ongelma mahdollisesti tulee siitä, että mihin itse kullakin on varaa. Nettotuotoistaan työttömät pelasivat 8,1%. Terveydentilansa huonoksi tai melko huonoksi kokevat pelasivat nettotuloistaan 8,5%. Psyykkisesti kuormittuneet 8,3%. Alkoholin riskikäyttäjät ja päivittäin tupakoivat siinä 4-5% pintaan. Siitä voi pohtia, että onko tähän varaa. No, toinen tämmöinen tiedontuotannon, ja sanoisin vielä tuohon edelliseen sen, että aiemmin katsottiin kevyemmin sitä, että kuinka, mikä tämä kulutusjakauma on, ja kyllä kulutuskuormitus on ollut jo aiemminkin tätä luokkaa. Et voimme itse kukin pohtia tahollamme, että kuinka hyvin meidän haittojen hallintakeinot tässä tapauksessa purevat, jos tämä kulutuksen kasauma ei tästä yhtään ole juurikaan loiventunut. No, valmistellessa sitten arpajaislain toisen vaiheen käynnistymistä
STM tilasi THL:ltä selvityksen tehokkaimmista keinoista haittojen hallintaan, ja nämä on myös sen kaltaisia, joita on julkisuudessa aika paljon käsitelty. Tämä oli laajan tutkijaryhmän tekemä tuotos, se perustuu kansainväliseen tutkimukseen, ja siihen tuli myös kaksi kovan luokan kansainvälistä asiantuntija-arviota. Haittojen minimointipuolella siellä nousivat kolme toimenpidettä, joista ensimmäinen on pakollinen tunnistautuminen, sitten seuraavana pakolliset itse asetettavat rajat pelikulutukselle ja pelaajan itselleen hankkima pelikielto. Veikkaus on pitkälti toteuttanut nämä toimenpiteet, joskin tunnistautumiselle on nyt asetettu 5 vuoden siirtymäaika rahapeliautomaattien osalta. Veikkauksen kokonaisuudessa haittojen hallintaan on lukuisia muitakin keinoja ja on tietysti seurattavissa ja tuleekin seurata, että miten näitä käytetään. Meillä julkistettiin Anne Salosen ja kumppaneiden haittatutkimusta vastikään, jossa kysyttiin, että tunnetteko näitä keinoja ja oletteko käyttäneet niitä. Ja sanottava on, että siellä on vielä aika lailla parantamisen varaa. Jenni Kämpi Tiltistä sanoi kerran aika viisaasti, kun oli puhetta näistä keinoista, että ne ovat hienoja keinoja, mutta rahapeliongelmainen haluaa ensisijaisesti pelata, ei käyttää näitä keinoja. Ja se on suuri haaste, mikä tässä tulee olemaan. No sitten on toinen puolisko näistä haittojen hallintakeinoista, jotka koskee saatavuutta. Ja nämä ei ole kovin hyvin vielä tulleet käyttöön. Eli rahapelejä tarjoavien toimipisteiden maantieteellisen keskittymisen ja sijaintipaikkojen rajoittaminen on ensimmäinen. Tämäkin on sellainen asia, mistä on julkisuudessa viime aikoina eritoten keskusteltu, eli siitä, kuinka näyttäisi siltä, että rahapeliautomaattien sijoittelu keskittyy jonkun verran sosioekonomisesti heikoimmille alueille. Toimipisteiden määrän rajoittaminen eritoten olisi sellainen toimenpide, jota tulisi harkita, jotta käytössä olisivat tehokkaammat keinot rahapelihaittojen hallintaan. Uuden alkoholilainkin kannalta hyvin mielenkiintoinen fakta on se, että pelaamisen rajoittaminen anniskelupaikoissa on sellainen tekijä, joka vaikuttaa haittojen esiintyvyyteen ja haittojen ikään kuin haittafrekvenssiin. Ja se on ehdottomasti luokiteltu tehokkaaksi keinoksi haittojen hallintaan. Nyt kun katsotaan rahapelihaittojen ehkäisyä kokonaisuudessaan, niin rahapelihaitathan lukeutuvat lakiin ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä. Ja sitä on siinä mielessä mielenkiintoista, että nämä asiat tulisi integroida entistä enemmän toisiinsa, eli päihdekysymykset ja rahapelikysymykset eivät ole irti toisistaan. Tässä se tulee konkreettisesti esiin. Näitä saatavuuteen liittyviä keinoja ei vielä ole toteutettu, ja nyt kun kuuntelee myös ulostulopuheenvuoroja, tuntuu siltä, että elinkeinopolitiikka ja fiskaaliset intressit saattavat kyllä ainakin toistaiseksi jyrätä rahapelipoliittiset perusteet. Toivottavasti näin ei kuitenkaan käy. No, sitten meillä oli siellä yhtenä osa-alueena osaamisen vahvistaminen. Olemme yhdessä järjestöjen, asiantuntijajärjestöjen ja muiden asiantuntijoiden kanssa luoneet aikamoisen määrän erilaisia tukiaineistoja eri kohderyhmien käyttöön. Ne ovat tutustuttavissa sekä tuolla sivustolla, mikä tuossa mainitaan, että tuossa oven ulkopuolella pöydällä. Koulutuksen jo mainitsin, ja siellä on myös itseopiskeluun kaikille avoimia koulutuksia, että niihin kannattaa käydä tutustumassa. Niistä saa sitten myös todistuksen itselleen tulostettua. Ihan uusin työväline, olisikohan 2 viikkoa vanha, on avaimia rahapeliongelman hallintaan, tämmöinen oma apuopas, ja se on myös saatavilla tuosta pöydältä, että se on niin itsenäiseen käyttöön kuin myös sitten asiakastyön tueksi tehty. No sitten on yhdessä ja sekä THL:n toimesta että yhdessä muiden kanssa erilaisia kehittämishankkeita, menetelmätutkimusta ja arviointitutkimusta, joista ensin mainitsen nyt käynnissä olevan kliinisen hoitotutkimuksen, eli jossa naloksoni nenäsumutteella yhdessä muun tukevan hoidon kanssa, niin katsotaan, mikä sen vaikutus rahapeliriippuvuuteen on. Jos on siitä kiinnostunut, niin THL:n sivuilta löytyy ohjeet, kuinka tähän hoitotutkimukseen voi kriteerit täytettyään hakeutua.
Sitten meillä on hanke, jossa tutkitaan sosiaalityössä tapahtuvaa rahapeliongelmaa asiakkaiden kohtaamista ja niitä tarpeita, mitä sosiaalityöntekijöillä tässä työssä saattaisi olla. Tavoitteena on luoda tukimateriaalia, tukiaineisto myös tälle puolelle työtä. No, ehkäisevän päihdetyön lain jo mainitsin ja onkin kiinnostavaa nähdä, että kuinka rahapelihaittojen osalta tämä lain toimeenpano on käynnistynyt. Se on nyt ollut jonkun aikaa voimassa ja näyttää siltä, että aika harvassa kunnassa esimerkiksi vielä mielletään rahapelihaittojen ehkäisy luontevaksi osaksi ehkäisevää päihdetyötä. Toivoisin, että aika moni tietää jo Peliklinikan. Sehän on kuntien, järjestöjen ja meidän yhteinen kumppanuushanke. Nykyään toimii tuolla Hakaniemessä ja sinne on yhdistetty saman katon alle useita eri toimijoita ja asiakasvirrat ja datan kertyminen on sellaista, että sieltä myös arvokasta tutkimusaineistoa saa tämän ilmiön ymmärtämiseksi ja hoidon kehittämiseksi. Toivotaan, että Peliklinikka saa jatkoa. Nyt on mielenkiintoiset ajat tämän soten kynnyksellä edessä ja siitä Minnakin puhuu kohta sitten lisää. Sen lisäksi ollaan nimenomaisesti peruspalveluihin kehittämässä työvälineitä ja malleja puheeksiottoon, riskipelaamiseen ja haittojen tunnistamiseen ja lyhytohjaukseen. Ehkäisevä ja korjaavan työn järjestäminen kaiken kaikkiaan on tässä nyt esimerkkinä sellaisesta ikään kuin toimeksiantotehtävästä, mikä ministeriö meille antoi. Laadimme laajapohjaisessa työryhmässä suunnitelman rahapelihaittoja ehkäisevän ja korjaavan työn järjestämiseksi Suomessa. Ja se on julkaistu STM-raportteina ja muistioina vuodelta 17 numero 42, että kannattaa käydä tutustumassa, koska tässä vain joitakin nostoja on nyt mahdollista tehdä. Ihan ensimmäiseksi arpajaislain osalta, nyt kun sitä toista vaihetta lähdetään viemään, niin tämä työryhmä esittää, että kaiken kaikkiaan huolehdittaisiin siitä, että nämä tehokkaimmat ehkäisykeinot tulisivat siellä säätelyn osalta huomioiduksi. Jari Keinänen mainitsi tuossa jo valtioneuvostotason. Esitämme, että valtioneuvoston periaatepäätös rahapelipolitiikasta ja tehtäisiin ja siihen liittyisi myös, tai siihen laadittaisiin myös toimeenpano-ohjelma edelleen tällaisessa laajapohjaisessa yhteistyössä ja siinä määriteltäisiin vastuut, resurssit ja toimenpidealueet tämän osa-alueen hoitamiseksi. No sitten Peliklinikan jo mainitsin, mutta tässä lähdettiin katsomaan vähän jatkoa, eli tulevaisuuteen. Ja edelleen esitämme, että käynnistetään valtakunnallinen pelihaittakeskus, joka ei kuitenkaan tarkoita uusia instituutioita tai uusia seiniä, vaan siihen koottaisiin lähinnä olemassa olevia toimintoja, kieltämättä vähän samaan tapaan kuin mitä Peliklinikalla nyt sitten on tehty. On ilmi selvää, että silloin kun tämäkin on kuitenkin vielä kohtalaisen marginaali-ilmiö, hoitoon hakeutuminen on harmittavan vähäistä, niin se osaaminen ja kokemus, mikä on mahdollista koota yhteen, niin se kannattaa koota. Ja näin ollen samojen seinien sisään, samaan yksikköön, eri osaajien, osaamisen ja palvelujen kokoaminen tuntuu mielekkäältä. Siitä saadaan myös sellainen taho, joka pystyy tukemaan ja auttamaan muuta maata ja toimijoita, työntekijöitä näissä kysymyksissä. Lisäksi mainitsen vielä sähköisesti tuotettavat palvelut, joita Peliklinikalla on lähinnä pelurin toimintojen osana. Ja siellä muun muassa pelipoikkiohjelma, 8 viikon hoito-ohjelma on sen kaltainen, mikä on hyvinkin mielekästä toimintaa tuottaa tämän tyyppisessä yhteydessä. No sitten huomataan, että rahapelien markkinointi on meillä koko lailla näkyvää toimintaa. Mutta kuitenkaan kansalaisviestintää ei ole pystytty harjoittamaan kovinkaan paljon sieltä haittojen ehkäisyn näkökulmasta. Ja näin ollen ajateltiin tässä työryhmässä, että jos tässäkin eri tahot kokoaisivat voimansa yhteen ja yhdessä suunnittelisivat ja toteuttaisivat ehkäisevää työtä silloin, kun se on tavallaan tämmöistä rahapeliehtoista ja esimerkiksi toteuttaisivat tämmöisiä kansalaisviestintäaktiviteetteja. Työryhmä ei lähtenyt soten tontille, eli toki esittää, että ehkäisevän työn järjestäminen, hoitopalvelut ja näiden rahoitus tapahtuu vastedeskin soten mukaan. Mutta kuitenkin lisäresursseina, koska tämä on uusi alue, niin on esitetty 5 henkilötyövuotta alueille ja näiden sekä kuntien, maakuntien, järjestöjen
Jopa yksityisten palvelutuottajien olisi myös mahdollista hakea kehittämisrahoitusta silloin, kun se tulee yhteiseen hyvään, nämä tuotokset. Ja se tapahtuisi arpajaislain 52 pykälän käyttötarkoitusta nykyisestä laajentamalla. Mitä uutta haittojen hallintaan, mitä muuta sitten kaivataan kuin tämä? Kyllä mä ehkä peräänkuuluttaisin tällaista niin kuin läpinäkyvää, aitoa keskustelua ja ikään kuin, niin kuin ulostuloja sillä, että haittojen ehkäisy ja vähentäminen olisi aidosti toiminnan lähtökohta. Me kaikki ymmärretään toki se, että raha, joka rahapelitoiminnasta tulee, kohdentuu hyvin ja tärkeisiin tarkoituksiin, mutta se ei kuitenkaan ole tämän rahapelitoiminnan oikeutus. Sen oikeutusperusta on se, että toiminta tehdään eettisesti kestävällä tavalla, jossa rahapelihaittoja ehkäistään ja vähennetään. Ja näin ollen tämä tulisi myös niin kuin pitää kirkkaana mielessä, eikä pukea sitä sit varsinaista ikään kuin, taloudellista toimintaa näihin vaatteisiin. Tämä tarkoittaa ehkä kuitenkin sitä, että silloin kun käytetään tehokkaita keinoja, niin ei mahdollisesti vältetä sitä, että tuotot saattavat laskea. Näin ollen toive olisi, että tuottotavoitteet olisivat realistisia ja meillä on yhteinen intressi siitä, että ikään kuin kohtuuttomasta pelaamisesta siirrytään kohtuulliseen pelaamiseen kaikkien niiden osalta, jotka sitä harjoittavat. Kolmantena listallani on toimien vaikuttavuuden riippumaton seuranta ja sillä tarkoitan myös sitä, että hyvin laaja-alaisesti tulisi seurata tätä haittoja ehkäisevää ja vähentävää toimintaa. Ja tällä en tarkoita sitä, että seurattaisiin vain nyt sitten rahapeliyhtiön toimintaa. Ihan yhtä lailla meidän oma toiminta tulee asettaa kriittisen tarkastelun alle ja katsoa, että kuinka nämä tehokkaat toimet sitten, kuinka nämä toimivat. Ja samoin ikään kuin tämän koko yhteisön, että myös siinä mielessä tämä rahapelipoliittinen periaatepäätös ohjelmineen olisi tärkeä, jotta samalla laitettaisiin sinne seuranta ja seurannan hyväksi todetut mittarit ja päästäisiin tavallaan niin kuin sellaiseen yhteiseen tavoitteelliseen työhön, mikä ehkä nyt on hitusen, sanoisiko, kahteen leiriin jakautunut. Kiitoksia. Tässä on nyt vielä 2 minuuttia. Olisiko kenelläkään kysyttävää Sainilta kommentoitavaa? Ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä on tärkeä kysymys. Tästä kanavoinnista puhutaan todella paljon. Ja joo, kyllä. Eli jos mä lyhkäisesti sanon, niin ollaanko pohdittu tätä kanavoinnin vaikutusta näihin toimenpiteisiin? Eli jos rahapelaamista ei kanavoida tähän suomalaisen peliyhtiön toimintaan ja samaten se sitten tietysti heijastuu näihin tuottoihin, niin mitä sitten tapahtuu, koska ulkolaiset peliyhtiöt ovat hanakoita tulemaan markkinoille joka tapauksessa? Tiivistinkö sinne päinkään? Ja niin totta kai tätä on pohdittu näin. Ja kun sanoit tuossa, että jos ei uusiin peleihin esimerkiksi kehitykseen mennä mukaan ja näin, ei pysytä ikään kuin kilpailukykyisinä siellä markkinoilla ja sen takia tulee kanavoida. Mun mielestä nämä ei ole toisensa poissulkevia asioita millään tavoin. Eli kyllä kehityksessä voidaan olla mukana ja tehdä edelleen kehityksessä mukana olevia pelejä, mutta näitä on mahdollista tehdä myös vastuullisesti. Ja ihmisen pelihalua tulee voida sillä tavalla niin kuin ikään kuin kohdata, että siinä vaiheessa, kun tulee ongelmia, niin nämä ongelmat pitää tunnistaa. Mutta samalla pitää muistaa, että meillä on myös valtaosa sellaista porukkaa, jolla ei ole ongelmia rahapelaamisen kanssa. Eli edelleen kohtuudella, maltilla, rauhassa voi pelata tätä kotimaista tarjontaa. Mutta jos se riski on siinä, että kanavoinnilla ikään kuin täytetään markkina ylitsevuotivalla markkinoinnilla esimerkiksi, tai yhä koukuttavimmilla peleillä, jotka tuottaa sitä harmia, niin silloin meillä ei ole kestävä
pohja meidän rahapelipolitiikalla. Eli silloin me voidaan olla myös siinä tilanteessa, että se kanavointi kääntyy itseään vastaan. Ja jos me ei pidetä tätä rahapelipolitiikan perustaa kunnossa, eli sitä haittojen ehkäisyä ja vähentämistä, ja mennään ikään kuin liikaa sen kanavoinnin perässä tähän tuottojen tavoitteluun, niin silloin monopoli ei ole enää kestävä. Ja silloin joka tapauksessa tulevat sitten nämä ulkomaiset markkinat. Et sen takia tämä on minun mielestäni yhteinen haaste. Tämä ei ole sellainen asia, mikä esimerkiksi meidän kannalta, että tämä olisi vain THL:n haaste tai olisi vain rahapeliyhtiön haaste. Esimerkiksi edunsaajilla on aivan loistavat mahdollisuudet vaikuttaa myös siihen rahapelihaittapuoleen. Valtaosa edunsaaja kohdejoukosta on esimerkiksi sitä joukkoa, jotka tuossa olivat näitä haavoittuvissa asemissa olevia. Ja näin ollen meillä on yhteisen työn paikka, mutta maltilla ja sillä tavalla niin kuin järkiperäisesti toteutettuna, että ei mene ikään kuin yli tämä kanavointi. Että yhteinen vastuu, vähän niin kuin tämä seminaarin otsikko. Katoin, haluaisiko joku meidän yleisöstä kommentoida. Tähän mä vaivihkaa katselen tuonne Janiselin suuntaan, joka tarkoituksella katselee ihan muualle, mutta ehkä tämän verran mulla on tähän sanottavaa tässä vaiheessa.